kovettaminen on keskeinen osa Okinawan karatea. Koska karate oli alun perin aseetonta taistelua, sen harjoittajat tekivät omasta kehostaan aseen kovettamalla raajojaan äärimmäisyyksiin saakka. Kehon kovettaminen tapahtuu siten, että raaja hakataan itseään kovempaa materiaalia vasten. Näin keho tottuu vähitellen kipuun ja vahvistaa itse itseään. Nämä autorenkaat, mitkä on ruukattu seinään kiinni, on sitä varten, että näihin kovetetaan varpaiden pää. Ja tällä aloitetaan. Ja sitten kun tällä on harjoiteltu tarpeeksi pitkään, siirrytään lattiaan, niin varpaiden päät hakataan suoraan tähän puun lattiaan. Jos te haluatte lyödä vähän ihmistä ruuvarilla, niin pistätte sitä teräpuolella ja kannapuolella. Okinawalainen karate on suoraviivaista ja hyvin nopeaa. Vaikka pari harjoittelussa karatetaan ilmaa, iskuista näkyy niiden poikkeuksellisen kova voima. Tämä voima ja tekniikka tulee vuosikymmenien mittaisesta katan harjoittelusta, joka on okinawalaisen karateen perusta. Sanjin kata on monen okinawalaisen karatetyylisuunnan sydän ja tärkein kata. Sen nimi tarkoittaa kolmea taistelua. Sanjinin tarkoitus on yhdistää taistelijan henki, mieli sekä keho. Katassa oikeanlainen hengitys sekä asento antaa taistelijalle optimaalisen tasapainon, jolloin häntä on vaikea horjuttaa.